jos mä menen yhteiskunnan sääntöjen mukaan, niin mä voin tehdä sitä, mitä mä haluan. Mikä sä luulet, että on tuonut sut tähän kohtaan sun elämässä? Varmaan se, kun mä olin nuorena, mun piti saada sit vuokrarahaa, niin sit ei siinä alaikäisen pahemmin saa töitä mistään. Ja en mä edes käyttänyt itse niinku mitään. Siis mun huumeiden käyttöhän alkoi siitä, kun mä nukkunut. Mä sit menin hakeutua tietty apuun, niin näinkin mulla 3 kuukauden benssaresepti. Jos sä syöt niinku benssaa 2 viikkoa, niin saivut alkaa sen jälkeen rappeutua jo. Mut niin, sit mä olen bentsakoukussa siitä niinku ihan vaan lääkärin taimesta. En mä edes polttanut pilveä vasta 19 vuotta. Minkä takia sä et saa nukuttua? Ei tiedä. Määrittelemätön niinku unettomuushäiriö. Mä oon käynyt lääkärissä, ettei tuu apua, kun ei tiedä mikä mua vaivaa. Aika sillä toivottomat sanat on tullut lääkäristä, niin en mä oikein usko, että mä legit pystyn pilvenvolttoa esimerkiksi lopettaa. Mitä me tarjotaan on semmoista niinku tiivistä, intensiivistä tukea sille nuorelle ja moniammatillisesti. Eli meillä on tässä paitsi sosiaalialan osaajia, niin meillä on ollut niinku sairaanhoitaja. Tällä hetkellä ei ole, mutta siis on tulossa taas sairaanhoitaja ja sitten myös niinku opetusalan osaamista ja sit nimenomaan sitä rikospuolen osaamista siltä ovat Rikosseuraamuslaitoksen rikosseuraamustyöntekijä. Vähän niin kuin vakavammin rikoksilla oireileville nuorille. Eli siis ei puhuta mistään ihan, että näpistetään tikkarikaupasta, vaan että sitten rupeaa olemaan jo ehkä semmoista rikoskierrettä ja usein siihen liittyy sit esimerkiksi päihteitä tai koulunkäynnin haasteita tai että perhetilanne on jotenkin kaoottinen tai niinku, että tämän tyyppisiä ilmiöitä. Että se harvoin on pelkästään ne rikokset, mutta kuitenkin tämän tyyppisille nuorille nimenomaan aikaisemmin puuttunut tämmöinen palvelu, niin sitten lähdettiin pilotoimaan ja kehittämään. Tarkemmin jos ajattelee meidän kohderyhmää, niin ihan niin kuin 12-vuotiaat on ollut nuorimpia ja vanhimmat sitten jo selkeästi yli 20 ja on siellä joku sit lähemmäs 30 voinut olla joukossa. Kun nyt puhutaan niin kuin nuorista kuitenkin. Kun meille tulee nuoria asiakkaaksi, niin me aina lähdetään siitä ajatuksesta, että niin kuin tietysti miten nyt ihmisten kanssa ja ihmissuhteissa ylipäätään, että se pitää olla se luottamus kunnossa ja se toimiva yhteistyösuhde. Ja sen takia meillä on myös sellainen tapa, että yksi työntekijä meidän tiimistä, että sovitaan, että kuka lähtee niin kuin kenenkin nuoren kanssa rakentaa sitä luottamusta. Ja sitten toisaalta, kun se luottamuksellinen suhde syntyy, niin kyllähän se sitten aina tekee sen, että nuoren on helpompi puhua asioistaan. Ja sitten totta kai siellä vaikuttaa niin kuin se myös, että niin kuin erilaiset motiivit siihen, että kuinka nuori on valmis sit kertomaan. Että jos hän esimerkiksi niin kuin voi ajatella, että hänellä on jotain haittaa siitä, että hän esimerkiksi kertoo jostain tapahtuneesta rikoksesta, niin tietenkin hän herkemmin jättää sen kertomatta. Mutta toisaalta, jos ne on jo tiedossa olevia asioita, että kun meillä sitten kuitenkin usein on tiedossa, kun me ollaan silleen viranomaistoimia, niin usein tiedossa se nuoren rikostausta, ja me tiedetään jo, että ne on tapahtunut, ja nuori on ehkä jopa jo tuomittu niistä, ja ne on ehkä jo silleen käsitelty. Totta kai silloin nuoren on paljon helpompi niistä puhua, kun ei sieltä niin paljastu enää mitään uutta. Ja tietenkin sitten tässä vaikuttaa se, että kyllä meidän alaikäiset asiakkaat niin kuin jotenkin herkemmin jättävät kertomatta, koska he tietää, että on lastensuojeluilmoitusvelvollisuudet ja näin. Ja sitten taas ehkä täysikäisillä voi olla jo, on sit niin kuin toisaalta senkin puolesta, että sitä elettyä elämää on vähän enemmän takana, niin sitten on jo niin kuin kaipaakin sitä, että saa jollekin rehellisesti puhua ja kertoa näistä asioista. Jos sä voisit vaihtaa silleen normaalia elämää, niin vaihtaisitko? Mikä on normaali? Mä vittu vihaan sanaa normaali. Se on vähän harmaa sana. En vitossakaan. Se on ihan oravan pyörää. Mutta mulla olisi aikaa tehdä musaa ja skeittaa. Ja, niin, tässä on se niin kuin, hyvä puoli, että mä pystyn tekemään tätä kaikkea joka päivä. Mutta sitten taas se miinuspuoli, että mä oon 24/7 töissä. Jos voisit lopettaa huumeiden käyttämisen, lopettaisitko? Vittu, juu. Kaiken. Ja 100%. Kyllä tämäkin alkaa tässä niinku pikkuhiljaa mitta täyttämään, että mä en kyllä toivoisi tätä kenellekään. Tiedätkö, että älä aloita. Tai niin kuin en olisi, jos mä saisin päättää, että olis mä aloittanut ja tutustunut kaikkiin, mä en mä kyllä